jatko-osa. No niin, Minni. Lopeta jo toi raksuttaminen. Mä yritän kysyä äitiltä, pääsenkö mun kaveri tänään yöksi. Tyhmä katti. Eiku, tyhmä koira. Niin, hiljaa. Äiti, pääseeks mimosa meille yöksi tänään? No pääsehän. Kun huomenna on ystävänpäivä. No. Kyllä kai. Yes. Jee. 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 Äiti. Niin. Pääseeks Katri meille tänään yöksi? No pääsee, kun huomenna on ystävänpäivä. Jee. Oot ihan paras. Jee. Laitetaan tää tähän. Ja valmis. Jee. Jalla valmis. Mitä ihmettä? Miksi tässä 2 peti? Tein mä 2. Mitä ihmettä? Pitää mennä kysyyn. Niin, mitä pikku Minni? Niin, en mä tarkoittanut mitään. Niin, sä olet vasta 0-vuotias pikku pentupinni, Minni. Miksi meidän huoneessa on 2 betiä? Ajatteliko sä niinku auttaa mua? Vai? Ei, vaan kun Katri tulee meille tänään yöksi. Ai, tulee vai? Mut kun äiti lupasi, että mimosa pääsee yöksi. No ihan sama, se lupasi. No ihan sama, ei se mulla kiinnosta kyllä se. Mutta aika sama. Mä menen kysyä mun isoskalta, että mitä se aikoo tehdä ystävänpäivänä. Joo, meepä kysyy kuule. Joo. Siis Juuso sanoi mulle koulussa, että se niinku ei osaa matikkaa. Matikka on helppoa. No niin onkin. Mutta se on tyllä. Niin, se on mälsää. Niin. Siis oikeesti. Ei kaita kukaan oli käydä. Mene muualle.
Miksi? Hei, mä tulin muuten kysyä. Niin, ihan sama. Ai matikalle kysyi. Ihan out. En sano sulle mitään niinku viime kerrallakin. Sä kysyt ihan helppoja laskui. Niinku 10 kertaa 10. Sehän on 100. Ihan tyhmä. Mutta mulla on eri asia. Niin, no kertoa vaikka sun kuvataiteesta. Kui huono käsiala sulla on. Ei oikeasti. No niin, kuuntele mua. No. Mitä sä aiot tehdä niin ystävänpäivänä huomenna? Tyhmä kysymys. No, olen kaverin kanssa, mutta yötäpäivänä. Ai, ootko sä täällä tänään yötä? No, olen tietenkin. Ei oo totta. No, ei se oo niin vakavaa. Ja sitä paitsi sähän... Kuinka monta sun? 2. Tänään on munkin kaverin synttärit. Ei synttärit, mitään ihmettä. Sekin on tänään mun luona yötä. Mun kaveria. Niin on myös. Niin onkin. Kun Miichan. Niin. Mut kuitenkin. Se ei käy. Mä oon sua vanhempi, mulla saa olla kaverit yhden. Niin paljon kuin mä haluun. Ja sitä paitsi toi koru on mun. Ei oo. No on. Ei. On. Ei oo. Tää on mun. Mä löysin tän mun huoneesta. Ihan sama. Mene pois. En mene, koska mä haluun, että sä me mieluummin vaikka niille yöksi. Mä läpää. Ole sinä siinä hiljaa. Sinä mursupaska. Mä sanoin äitille, että sä sanoit mun niin pahaa sanaa ja että haukkuit mua. Ja sanoppa äitille. Ei se kuitenkaan usko. Äiti. No mitä nyt taas? Niin, toi sanoo mua. Kuka sanoi sinua miksikin? Mia sanoo mua. Ja se sanoo myös ruman sanon, se sanoo kakka, mutta sillä pahemmalla sanalla vaan. No äläs nyt murehdi. Ja mitä hän sanoi sinulle paha? Hän sanoi minua mursuksi, ja että haistaa sinä mursu, kakkamursu, mutta sillä pahemmalla kakkasanalla. Älä nyt ala tuollaisissa valittamaan. En pidä tuosta. Ei minäkään pidä, että minua kiusataan. Sano hänelle jotain. Hänkin on varmaan joku mursikä tai joku sellainen. Ei. Tulin kotiin. Onko täällä ketään? Iskä! Jee! Iskä tuli kotiin.
Niinhän minä tulin. Mutta ymmärräthän, että aina isällä menee pitkään töissä. No ymmärrän. Sulla on varmaan niin hyvä työ, koska sulla menee pitkään siellä. No tavallaan joo ja tavallaan ei. Koska joskus se työ rasittaa ja joskus taas ei. Koska saat rahaa ja palkkaa ja sitten tulee hyvä mieli, kun on palkkaa saatu jo aika paljon. No, se on kiva kuulla. Eikös vai? Meitä tulee tänään isosiskoillekin kylään tänään ja pikkusiskoille tulee kylään tänään yöksi ja mulle. Kukas sulle tulee yöksi? Mimosa. Ai se on paras kaveri. Niin. No kun se Sinni. Ai niin se Sinni, joka on niin ilkeä ollut. Siinä oli aika parikin kuukautta. Se oli ilkeä siitä asti, kun me oltiin aluksi parhaat kaverit. Sitten me ei olla enää ja niin edespäin. Kyllä sitä. Joo, kyllä minä tajuan. No. Mulla väsyttää kauheasti. Pitää lähteä nukkumaan. Koska ne tulee yöksi? En tiedä. Peditkin on jo valmiina. Koska hän tulee? Aika on kulunut 5 minuuttia. Ja mun on tylsää. Tuleeko ne koskaan? Pim pom. Hei, nyt ne taitaa tulla. Tai se. Au. Mä avaan. Mis ne? Täällä. Hei, Monika täti tässä. Hei, Monika tätiä. Ei voi olla totta. Monika täti. Se on ihan vammainen täti se Monika täti, koska sekin vaan koko ajan pelleilee. Sekin vaan liikkui polvillaan. Se on ihan vammainen. Äiti Monika täti tuli. Huomasin. Monika täti täältä tulee. No miten pikku Miisa jaksaa? Ei kun siis, anteeksi, sinä olit Minna. Niin just. Sä sekoita mun nimen aina. Mutta kuitenkin. Älä jaksa tulla tänne. No. Vähän käytöstapoja, Minna. Äitin pää irtos. Taas. Mutta et korjata se. Haluatko jotain teetä? Kahvia? Ei kiitos. Voin ottaa ihan vain kakkua, teetä ja kahvia. Selvä. Koskakohan hän tulee? Bibom, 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 bibom.
Mä avaan.